Meillä Pikkujätissä lasten leikkauksia tehdään Itäkeskuksen ja Tapiolan toimipisteissä. Tänään pääsemme seuraamaan Aavan leikkauspäivää. Hei Aava, tervetuloa. Onko teillä se esitietokaavake mukana? Joo, kyllä on. Ootas. Kelakortti, vaihtovaatteet. Tosta löytyy. Kiitos. Onhan Aava ollut syömättä ohjeen mukaan? Joo, kyllä. Ainakin 5 tuntia. Hienoa. Tässä on Aavalle oma ranneke. Sen avulla me tunnistamme sinut. Laitetaan se sun käteen. Noin. Tässä on Aavalle vielä esilääkettä. Tosta voitte antaa. Kiitos. Sä oot tämmösen kulta. Hienosti. Hyvä. Nyt Aava saa hetken puuhata jotain kivaa ennen omaa vuoroaan. Joku kattoo siellä kanssa. No niin, hei. Sitten olisi Aavan vuoro. No niin. Meidän vuoro. Hyvä, just noin. No niin, Aava, katsoppa, tässä on mun unikone. Se osaa tehdä mukavia unia ja se lähettää ne tämmöiseen unimaskiin. Mä näytän sun käteen vielä, miltä se tuntuu. Tämmönen, se on pehmeä niin kuin tyyny. Sitten äiti pitää, just samanlainen, ja äiti pitää sitä vähän aikaa tuossa sun nenä ja suun ympärillä. Katsotaan, hyvä. Ootpa sä taitava. Ootpa sä reipas. No niin, Aava nukahti nyt, niin me voidaan nostaa hänet tähän pedille sitten. Aavan nukahdettua äiti pääsee odottamaan ulkopuolelle, kun lääkäri tekee toimenpiteen. Aava on juuri herännyt ja voi olla vielä vähän uninen. Nyt hän pääsee äidin syliin heräilemään. Noi, hienosti pärjäsit. Hyvin meni. Olipas se nopeeta. Kaikki meni oikein hyvin. Nyt on aika ottaa mehua ja jetskiä. Oi. Ole hyvä. Kiitos. Aava on nyt virkeämpi ja hoitaja tulee antamaan kotihoito-ohjeet. Aava, sä oot ollut ihan superreipas täällä tänään. Tässä on sulle kunniakirja ja vähän tarroja kotiin viemiseksi. Oi. Hei hei Aava. No niin. Oikein hyvää jatkoa. Kiitos. Moikka. Kiitos. Hei hei. Näin nopeasti Aavan leikkauspäivä on jo ohi. Nyt Aava pääsee pupun ja äidin kanssa omaan kotiin.